tintti 2 vuoden jatkodiili taskussa, onneksi olkoon. Kerro vähän miltä itse tuntuu jatkaa täällä näin. Kiitos. Siis erittäin hyvältä, että niin kuin silloin kun tänne tulin, niin oli kiva palata kotiin ja olen nauttinut joka hetkestä olla täällä, niin oli aika helppo valinta sitten jäädä tänne näin, että olen kyllä nauttinut joka hetkestä ja nyt seuraavat 2 vuotta täällä näin, niin on kiva päästä jatkaa tämän tarinan rakentamista ja toivon mukaan ollaan liigassa jossakin vaiheessa. Niin, se on tosiaan 2 vuoden diili. Ensi vuosi pelataan Mestistä toivottavasti. Sen jälkeen liigassa se oli varmasti se sunkin ajatus tässä näin, kun 2 vuoden diilin teit. No kyllä, ehdottomasti, että haluan olla tämän joukkueen mukana, kun ne sinne pääsee. Niin totta kai se oli iso asia niin kuin munkin kohdalla, että minkä takia mä halusin jäädä ja olla täällä. Tullaan tähän päivään ja joukkueen tilanteeseen. Viime viikolla oli 3 peliä, varmasti kova rypistys. 7 pistettä, siihen voi varmaan olla ihan tyytyväinen. No joo, pitää olla, että kova viikko ja meillä oli siinä 2 peliä viikonloppuista ennenkin, että oliko meillä 8 päivää 5 peliä, että sinänsä ihan tervetullut niin kuin peli rykelmä tuossa noin joukkueelle ennen noita playereita päästään vähän fiilistelemään, että mitä se on, kun pelataan niin kuin monta peliä lyhyeseen aikaväliin, että kyllä mä uskon, että se auttaa meitä tosi paljon noissa loppukauden peleissä, kun playerit alkaa, että oli kiva, että oli ja kovat väännöt tuohon loppuun, että jos voi sanoa ns. Kovemmat pelit siihen loppuun ja vähän enemmän kuormaa takana, niin kyllä mä sanoin, että se teki hyvää joukkueelle. Niin ja varmaan semmoinen ihan luottavainen fiilis tällä hetkellä joukkueen tekemiseen. No joo, että onhan meillä tässä pidemmän aikaa niin kuin ollut hyvä meininki ja ollaan niin kuin löydetty semmoinen hyvä yhteinen sävel ja löydetty keinot voittaa, että ei se aina välillä ollut sellaista rallattelua ja niin kuin helpon kautta tullut, että se on hienoa, että niin kuin joukkueen löydetään kanssa niin kuin keinot voittaa noita pelejä. Tällä viikolla pelataan 2 ottelua, viikonloppuna alkuviikko treeniä, runkosarjaa jäljellä se 3 matsia, mikä on tärkeää tavallaan siellä prioriteettilistan kärjessä, kun mennään kohti playoffeja. No siis totta kai me taistellaan kynsiä hampaa sitten kakkospaikasta. Et ihan täysin meidän käsissä ei ole, että ketterä täytyy vissiin vähän pisteet menettää, mutta se on meidän tähtää ja me halutaan voittaa jäljellä olevat pelit. Ja siis totta kai playereit, niin me halutaan, että meidän peli pysyy kasassa ja pystytään vielä vähän pumppaa ja viilaa noita pieniä asioita, missä meillä on jäänyt vähän vajaaksi. Että, niin. Kuulostaa hyvältä. Kiitos, Nintti. Kiitos.